vähän taas lunta tullut. Ei nyt kovin paljon. No, vaan tässä syvällä tullut tää, että isotie on suolattu ja aurattu miljoonaa kertaa. Katsotaan miten päästään pihaan. Käykö samalla lailla niinku silloin jäätin jumiin Dacialla ja Niballa. Ei kyllä nyt on niin paljon lunta, mutta kuitenkin joku 20-30 senttiä. Et joo, katsotaan mitä tässä tulee. Ei saatana. Mä vähän pelkään, että jään jumiin siihen liittymään. Ellei sitä keretty auraamaan jo. Tuskinpa sitä on vielä keretty auraamaan. Katsotaan kohta, kun päästään kotiin. No niin, ollaan ihan just kohta. Ihan just kohta kotona. Mulla on toi. No en mä nyt saa kameraa pidetty kädessä. Pitää nyt kahdella kädellä tehdä tää käännös tuohon pihaan. Katsotaan mitä näyttää. Pitää ottaa se kamera käteen, kun pääsee tuohon pihatielle. Takaa tulee auto. Ei se sit osaa jarruttaa, kun pistää ajas vilku päälle ja alkaa jarruttaa. Vähän vaarallinen paikka toi, mut no. Katotaan nytte. Toivottavasti ei kovin iso valli oo tossa. Otetaan vilku päälle hyvin sojuen. On tässä vähän lunta. Tos meinas vähän jumitta. Oho, perä meinaa heittää. Ei saatan. Tää on ihan tukossa. Tää on ihan tukossa vittu. Ei saatan. Meinaa mennä sivuttaen auto. Näköjään ja jaksaa. Lada jaksaa. Tää on vähän korkeampi kuin Dacia. Dacia on jäänyt heti jumiin. Ois se kyllä Volkkarikin jäänyt jumiin todennäköisesti. Joo. Ei ollutkaan paha. Joo, vittu. Mitäs vittua tämä on? Kuinkas alas lumi osu? Ottikohan pohjapanssari edes kiinni? Ottikohan edes pohjapassaria kiinni? Käypä katto. Kurkkaamassa vähän se. Ei tää nyt mikään kovin paha ollut. Ja hyvä, että mä en aamulla kuvannut, vaan ajoin aamulla tässä Nivalla. Joku sen kerran edes takaisin. Kyllä se on näköjään ottanut maha kiinni täältä. Tossa ottanut kiinni. Ohan tässä perkele. Ei tässä nyt ihan muniasti ole niinku joskus ollut. Tuonhan tässä lunta, kuulkaa. Se on ottanut koko matkalta näköjään pohjasta kiinni. Tässä on oikein kunnolla. Tässä on nilkat kastuis. Nilkat kastuis jos. Aika hyvin tää menee lumessa kyllä. Kuinkas kauas mä viittin kävellä tästä? Perhana. Joo. Päästiin kuitenkin pihaan asti. Ei tässä nyt niin paljon luntaa kuin joskus. Joskus ollut. Missä se kamera tossa? Ei ole niin paljon lunta kuin joskus ollut, mutta joo. Ihan riittävästi kyllä. Ihan riittävästi. Rupee riittää jo tää mulle. Joutuu tän pihankin auraan. Pitää Niva käynnistää auraa tää piha. Traktori tulee nyt tänään vetää. Tänään tulee vetää tän puhtaaksi. Oli eilen illan lainut tässä kattonut, että eihän tää vielä paha. Mut ei sit tiennyt, että yöllä tulee saatana lunta saman verran, mitä eilen päivällä tuli. Tän mä eilen kaikki aurasin ja nyt täällä on saatana. On tästä varmaan semmonen 10 senttiä ehkä. Joo, mukavaa. Mukavaa tämmönen talvi. Tosi mukavaa tämmönen talvi, kuulkaa. No.
No antaa nyt noitte olla tossa. Näitä kaikkia pois saisi. Joo. Ei kai siinä. Meitsi on Jarkko ja se on moro. Nähdään seuraavassa videossa.